oikein hauskaa laskia sunnuntaita ja toki siinä samalla myöskin ystävänpäivää. Tänään kapteenin vlogikirjaa vähän vilkastaa. Tämä on semmoinen video, millä ei nyt ole mitään järkeä. Kello on 16:13. Siellä on vielä mukava valoisaa pihalla. Sunnuntai, se viikon ehkä kaikista ankein päivä. No maanantai on kyllä yhtä lailla, mutta viikonloppu on päättymässä tässä. Ja no, jos tuossa pari oltsikkaa tuli viikonloppuna otettuakin, Raikki oli myös täällä ja paljon muitakin, niin tämä päivä on sitten sellainen, että ei jaksa tehdä mitään. Ja keli on hieno, kun on vielä, no on siellä aika kylmä. Kylmä kyllä on, pistinkin juuri tagan päälle, mutta tai palamaan, niin nyt voisi tehdä jotain. Ja monella on ehkä sunnuntaina traditioina ne, niin kuin Rikelläkin kuulemma, että ei tee yhtään mitään, mutta syö jotain epäterveellisyysruokaa. Niin aion tehdä itsekin, mutta mulla on kebabit kiintiö aika täys. Tänä vuonna, tarkemmin sanottu viime perjantain syön yhden ranska kebabia, se ei ollut hyvä. Nyt ei tarvitse kebabia vähän aikaa. Kävin kaupassa, tehdään tämmönen pieni kauppakassi tähän alkuun. Mä teen itse sitten epäterveellisyyden ruokaa. Tässä on kakkamukeja, mutta nämä ei nyt ollut kaupasta, ne on tullut toisaalta. Ehkä vilahtaa vielä jollain videolla. No, siinä on vähän supiarktikki. Sitä nyt enää jos syödä, mutta tää on semmonen hiilen musta sävy. Se on aika kiva, kun tällähän on tosiaan, voisikin viedä sen tänne. Tuo on tosi kiinnostavaa varmasti. Tämä saniteettitilahan tästä menee remonttiin. Tuohon on niin monet savet jo laitettu, että tämä pitää koljata. Täällä on tämmöstä, kai toi hometta, en tiedä, onko se hometta. Ei se varmaan ole kyllä tää kuivuu, täällä on lattialämpiys. Siis nää on 30 vuotta ollut täällä, niin nää nyt saa mennä. Ja siisti näkyy, että nää on talikaset ja lattia on huono ja kaikki on ihan päin pyllyä. Niin tää uusiutuu tästä, nyt sitten tulee kattoon uusi, semmonen vähän kiiltelevä pinta, semmonen kiva efekti tässä. Se ei siis tohon kattoon tuu, vaan valmistan uuden. Ja sitten tuon, täällä on muuten vielä joulukorttejakin. Kato, se on meikäläinen. Katsotaas mitä, no niin, no tää tarttuu nyt mukaan kuitenkin, on tossa sitten. Täällä olisi vähän tämmöstä maissia, siis grillaaminen, jos mikä on mukavaa. Mä ajattelin nyt tähän sellaisen setin, että pieni semmonen chiliöljy tyyppinen mauste näille. Ja oli pakko ostaa nyt, kun olen löytänyt tämmöistä uutuutta kananpaistileikettä. Ja siinä on jotain tuollaista pientä korppujauhon tyyppistä ratkaisua päällä. Ja ilmeisesti joku hyvä mauste, selvitetään se. Mutta tää on naapurin maalaiskana, on yleensä ollut kyllä hyvää tavaraa. Ja sitten, ei nyt mikään ihan hirveän edullinen ratkaisu, mutta siinä on kunnon lihasia porsaan kylkisiivuja, mutta siellä on toki läskiä seassa, mikä tuo sitten sen hyvän maun. Erittäin hyvin uunissa haudutettavia ruokia, niin kuin laatikoiden, vaikka lihan perunalaatikon päälle. Mutta niin ikään erittäin hyviä grillattavia. Eli aion nyt nauttia tästä sunnuntaista tekemällä hyvää grillimättöä, varsinkin nyt kun saa olla kaiken rauhas itekseen täällä, kun rouva lähti menemään. Niin tässä kävi nyt tälleen. Ja ei se kuitenkaan mennyt sen kauan töihin iltavuoroon, niin tulee vasta 10. Saa vähän mässytellä täällä. En jaksa tehdä salaattia, toi on helppo. Basilikaali loppu ja paprika loppu, siis savustettu versio ja kaikenlaista tämmöstä. Näihin tulee siis joku semmonen kiva tulinen, vähän ehkä etikkainen, nopea kuivahko marinaari, semmonen pintamauste. Näähän ei kerkeä nyt marinoitumaan yhtään. Vähän perusmausteet. Palvigasleria. Näillä pitäisi pärjätä. Katsotaan mitä tästä tulee. Olisi nyt ollut tässä semmoisen puolisen tuntia maustumassa. Ei se nyt hirveästi maustu siinä ajassa, mutta ehkä siellä maut vähän kehittyvät. Ja nyt on siis aika mennä laittamaan grilli päälle. Ja kyllähän näköjään siihen voi taas kerran ja aina luottaa, että Luciferhan se käynnistyy kyllä. Laitetaan se vielä. Hienot valot, kyllä kelpaa. On erittäin tarpeelliset nämä valot, mutta ei se mitään. Tää saa nyt lämmetä tässä hetken aikaa ja mie sitten näen kohta hakee lihoja tänne. Sieltä tirisee eka satsi, mie laitan nää ihan kohta sinne, niin nyt tähän väliin jotain paljon perinteisempää. Ainut, mutta toki samalla myöskin riittävän hyvä syy, koska miksei. Siellä lihat tai kanat lähinnä ja maissit tirisee, niin vähän niinku juurille. Ei mikään hyvä pikkusikari, mutta nyt on
helmikuu kuitenkin edennyt siihen tilanteeseen, että se on se 14. päivä nyt meneillään, niin siitä on nyt jopa ihan vähän yli 9 vuotta mun ensimmäisestä, no sikarista, joo ensimmäisestä sikaristakin on yli 9 vuotta, mutta ensimmäinen pikkusikari, kaikkein ensimmäisin, mikä liittyvä, sikareihin liittyvä asia, se oli justiinsa tämä kanarialainen pieni, ehkä vähän aavistuksen vaniljallakin maustettu pikkusikari. Siinä kantterasi rannalla istuskeli ja sytytin tällaisen. Se oli kyllä, se oli hauskaa ja siitä on yli 9 vuotta ja voi hitto miten aika menee. Tää on ihan järjetöntä. No nyt on, silloin ei ollut. Koska nyt voi olla, niin... Kyllä nyt grillates yksi raitapaita menee. Kuten niin monta kertaa perinteisesti on käynytkin. Ainut mikä tässä nyt vähän ahistaa, niin on tää kyllä... Siis tää keli. Ei oo talvi kivaa. Kello tulee 5:30 ihan justiin se. Näin valo saa, että... Ei uskois, että kevät on ihan kohta alkamassa. Itse asiassa helmikuu on tasan puoli välissä tänään. Ja se merkitsee sitä, että pari viikkoa jäljellä talvea. No, saapa nähdä, miten meidän käy. Tuleeko se kevät sieltä vai ei? Hemmetin kylmä ja tuulee tietenkin. Mitä tämä grillis muuten näyttää? Ai ai, siellähän tirisee. Ei huono. Siinä on nyt vimoset tästä kanarian herkusta. Voi että kun pääsis taas kanarialle joskus. 5 vuotta tulee tämän vuoden lopulla viime kanarian vierailusta, jos ei sinne sitä ennen pääse. Se on liian pitkä aika. Ei se mitään. Tonne laitoin vähän rasvaa, mitä puhistin grillistä, niin saa palaa siellä pois. Tällä näyttää siltä, että nämä on valmiit. Mielähän siis syömään. Ainoa tärkeä seikka vielä, mikä tässä kohtaa pitää tehdä, on lonkerosta ottaa loputon. Se oli siinä. Mie siirryn sisätiloihin. Täällä on ihan pirun kylmä ja pimeätä. Tää on ihan törkeetä, kun se hämärtää nyt näin äkkiseltään. Ai että, minkä näköistä kanaa. Siinä on kyllä vähän mustunutta kanaa, mutta tää tumma näissähän se on kyllä parasta, mitä on. Ehkä tää nyt hämärtää vähän tää kuva ja tää valaistus. Ei enää nyt hirveän mustia. Se on kiva käydä syömään. Siinä on maissihaarukat jossain toisissakin yhteyksissä. Ehkä olette huomanneet mun käyttävän tällaista. Mutta näähän on nimenomaan tarkoitettu haarukoiksi maissille. Täällä on muuten, katsokaa ja ihmetelkääpä, ihan uusi hana. Se on aivan pränikkä. Joutui laittamaan kun vanha vähän vuoti. Ja nyt on sitten pesukoneellekin oma tämä hana. Se ei ollut aikaisemmin olemassa siinä. Ja sisästien pesukone. Siellä oli jonkun edeltäjän jäljiltä tämmönen hieno mutka tuolla kaapissa. Siinä oli hana, mutta se on niin jäykkä, että se ei edes liiku. Niin tuli nyt sitten tääkin hoidettua tää homma. On se hieno. Mut hei, nyt me ran syömään kyllä tästä näin. Voi pojat. Otetaan tuosta nyt kanasta pienet maistiaiset. Mun mielestä on mukava käydä syömään, kun on nälkä. Ja ainakin jos on uutta, hyvää testattavaa, mahdollisesti hyvää. Pehmeä sisältä. Mukava rapsakka pinta, niin kuin kuuluukin. Onhan tietysti hyvin niin grillattuja. Ei silti maistu juuri miltään. Jos joku muuten tosi ihmetteli, minkä takia minä pilkoin nämä maissit, laitoin nämä puoliksi, niin on paljon kätevämpi grillata ja mukavia annospaloja tämmöiset tällaisena. Helpompi ja nopeampi syödä kuin ihan pitkä versio. Näytti hyvin makua. Ja tämä on myös hyvä osoitus, nämä pienet vähän epämääräisenkin muotoiset kylkisiivut, niin nopea, siis ei ne ollut kuin reilun puoli tuntia siinä mausteessa, niin kyllä se maistuu. Nämä on niin ohkaisia, se tarttuu hyvin joka puolelle näihin pintoihin. Sitä ei ole liikaa, mutta se on hyvä ja selkeä. Suosittelen muuten grillailemaan näitä. Aivan loistavia. Voi vitsi, että oli hyvää murkinaa. Se on nyt taas yksi päivä takana päin ja huomenna taas töihin. Se on oikein mukava. Täällä on muuten ihan kätevä systeemi toi tuuletuslaite. Tuossa on mitsku, kun takka on lämmennyt riittävästi. Se nyt on vasta äsken pellit laitettu kurttuun, eikö siis kiinni, niin se menee tuohon ehkä, voisi kuvitella noin 60 kohdalle, niin katossahan on lämpötila
korkeahko. Tai ainakin riittävä siihen, että tuulettimella sen saa alas ja vielä leviteltyä ympäri kämppää. Se on hienoa. Mutta hei, katsellaan taas jollakin videolla taas uudemman kerran. Moi!